koira kalastaa. Kuhaahan sieltä tuli. No pikkuna. Elikkä se otti tuohon four-way-hin tai flässi, mutta tämä pystyy four-way-lläkin. Eihän nämä nyt kai ero nämä toisista hirveästi flässit ja four-way-t, mutta musta hoppe flässi on tapsin piässä tuosia. Siihenpä se herra kuha oot. Sieltä on kuhaa tuas tulos. Vianan koskessa tuossa olla ja mulla on ropsotti siinä. Ropsotti, että se on toiminut hyvin. Hyvin tässä vianassa aina tuo ropsotti. Siellä on taas kuhentaali tulos. No siinähän se pääsi irti. Nyt on tuo daiva. Siellä mennöö kuha. Daivan tuommoinen mikrokoko. Pienkoko. Nyt iski. Oli hyvä tärppi. Kommestin löi. Oikein tuntuu tässä yksosassa vavassa se tällin, kun se antaa. Niin tullo ihan käsiin. Ihan käsiin. Joo, sieltähän se herra kuhaa tuntuu. Omia kaveri. Ja jos joku ei tiedä mikä se ropsot on, niin se on semmonen, että tähän tehdään fluorokarbonista tämmönen tapsi. Ja siinä keskellä on koukku. Siinä jiki. Ja perässä paino. Ja tuossa on suunnilleen tuommonen metrin pätkä, eli se on silloin metrin pohjan yläpuolella se jiki. Ja sitä kun heiluttelen, niin se siinä mukavasti heiluu ja se on se idea. Sieltä on tulossa seuraava. Potilas. Ja kannattaa tosiaan kokkilla tätä ropsottia, varsinkin tämmöisessä koskipaikassa. Tällä hetkellä niin kuin tässä, niin tämä ropsotti toimii tehokkaammin kuin heittojikkaus, elikkä sillä saa niin tarkasti käytyä tuon alueen läpi, että se kun heittelee, niin se jiki saattaa mennä liian nopeasti ohi sitä alueesta, eikä se tavoita sitä kalloa, että ropsotilla pystyt tulemaan pikkuhiljaa eteenpäin ja samalla pomputtelet, niin
Se kuha ärsyntyy sitä niin paljon, että se iskee kiinni kyllä. Siellä on taas kaveri tulos. Kaverillahan on speedo suussa siellä. Speedo on suussa. Sieltä on tulossa kaveri tulos. Mr. Kuha. Herra Kuhan nimipäivä eilen vietettiin. Tai jospa olisi saanut olla mukana. Herra Kuhan nimipäivää vietettiin. Ja väri on vaihtunut. Nyt laitettiin tätä oranssivihreätä speedo-välli kaverille. Mikähän sitä nyt tullut? Aika kevy. Onko tämä kuva? Hei, kun sehän tullut ahven väliin. Se on näköjään viehe. Ihan on imasi. Pikku ahve imasi ihan kokonaan tämä. Kepä kun löi lennosta kiinni. Rupesin kellomman pois ja silloin löi. Eikä lyönyt kun jäi kyleestä kiinni tämmönen lätyyskä tiellä. Tämmösiä lätyyskäjä. Sieltä on tuossa tulossa. Mister Kuha. Vähän tämä taas joku kylykin osuma, kun on. Tuossa on kyleistä. No eihän se kuha ole, kun siellä on tuossa tämmönen kaveri. Näitä jep aina kyleistä kiinni. Siellä on tulossa nimipäivä sankari. Piidossa. Tänne ei ole vielä isompaa, on siinä pari mitallista ollut. Ihan hyvä kuha, mutta ei ole vielä sitä viime kertaa sitä körmyä tullut. Mutta siitähän oli minun jälkeen suotu, kun minä kävin niin viimeksi niin yli vitosen kuhaa tuosta. Ja kyllä siinä niitä voi olla. Mistä sitä tällä kertaa ollaan kiinni? Jep, dabadu. Aha, sieltähän tuli tuos apporo. Speed on löi. Abborre! Ja Rops ottaakseen suosittelee yli 2 metristä vappo, että joko tämä Spintupe Pro Thunder, tämä on hyvä vapaa Rops ottaakseen tunnokas ja pitkin, ja sitten toinen vapaa mulla on tämä Nihonto TT Thunder 220. Että Pro Thunderille pystyy tavallista jikkausta Rops ottaasta, ja se on monipuolinen vapaa.
Kuhahan sieltä tulee. Kuhahan sieltä tuli näätille. Oho. Speed on. Speed on tuossa ollut se päivä. Paras jiki. Jiki, että... Se toimii joko pienessä tai isossa koossa. Aina jommassa kummassa. Siinä löi lennossa haaki. Vaahista heitin tuohon niin. Elikkä. Siinä on Peter Lahti, niin katsokkepa haave. Pikkunen haaki. Tuppihan tämä on, mutta siinä on Peter Lahen. Lahen tuo haaki sädi. Ensi jaksossa sitten testaillaan kalastetta haukkeen enemmän. Ja esimerkiksi tätä Rapalan petoa. Näitä uusia petoa, suurhaakivieheitä. Rapalan erilaisia poppereita käydään läpi. Ja muitakin erilaisia haakivieheitä. Ja sitten on vielä tämän Rapalan kanssa X-Rappi. Tämän näköinen haakiviehe. Vähän minnospuudin tapainen, mutta monta kertaa isompi. Semmosta on se ensi jaksossa sitten luvassa, että minä tässä pikkuhiljaa materiaalia lähden tuottamaan sille ja katsotaan, että mitä sieltä tulee ja näin pois.